Late, Ilveksessä ura alkanut. Minkälaiset tunnelmat nyt, kun tosipelitkin on lähtenyt liikkeelle? No tosi hyvät tunnelmat, että kyllähän tässä niin kuin on harjoiteltu ja touhuttu, mutta että kyllä tuossa kun pelaamaan päästään, niin siitä sitten oikeasti alkaa. Ja tosiaan paljon uusia pelaajia ja myös uusia valmentajia mukana, niin on se vähän peliä odotellut tuossa. Niin sä et Tampereelta ole lähtöisin, niin minkälaista on nyt tänne ollut siirtyä? No paljon hyvää kuulin ennen kuin tänne tulin ja ennen kuin sopimuksen tein, ja nyt tämän muutaman kuukauden perusteella, niin kaikki on kyllä pitänyt paikkansa, että tosi mukavaa ollut täällä ja ihmiset kyllä välittää toisista ihmisistä ja siitä, mitä me siellä tehdään, niin se on erittäin mukava. No tuossa just puhuit sitä, että kuulit etukäteen hyvää. Mitkä on ne syyt, minkä takia halusit tulla Ilvekseen? No siinä on oikeastaan kolme syytä, että toki tuon maajoukkuepätkän jälkeen niin pikkusen teki taas mieli seurajoukkuearkeen ja sitten toinen syy se, että aika monta vuotta ollut putkeen päävalmentajan tehtävissä ja oikeastaan en tiedä voiko niin sanoa, mutta et ehkä jopa vähän kyllästynyt hetkeksi siihen päävalmentajahommaan, että halusin nimenomaan apuvalmentajaksi. Ja sitten kolmas syy varmasti liittyy aika paljon tuohon päävalmentajaan, että tuttu mies ja arvostan hänen toimintatapoja ja hänen arvomaailmaansa, niin oikeastaan kaikki loksati kohilleen tässä. Niin kerro vielä, että mikä se käytännössä isoimmat erot on päävalmentajana, apuvalmentajana toimimisessa? Onko se se vastuu vai mitkä asiat siinä on? No totta kai se vastuu on se yksi juttu ja toki liigassa erittäin lyhyt päävalmentajakokemus mulla, mutta siihen kuuluu niin paljon kaikkea muutakin, mitä tässä ympärillä tapahtuu, media ja yhteistyökumppaneita ja muuta, että apuvalmentajan työ on käytännössä niin kuin valmentamista, että vaan sen joukkueen sisällä ja pelaajien ja muiden valmentajien kanssa olemista, että siinä on ehkä se iso ero. No jos mennään Lauri Merikiveen tarkemmin, niin miten sä oot innostunut aikanaan jääkiekosta? No se on hyvä kysymys, en osaa sanoa. Kyllä silloin kun me oltiin nuoria, meidän ikäluokat, niin kyllähän me urheiltiin ja touhuttiin kaikenlaista ja jollain tavalla sitten jääkiekko valikoitui, en tiedä miksi. Miksei se ollut jalkapallo tai yleisurheilu tai joku muu, mutta jostakin syystä tuli jääkiekko sitten. No pelasit U20-ikäluokkaan saakka jääkiekkoa käsittääkseni, niin minkälainen pelaaja sä olit? No en hirveän hyvä, jos ihan rehellisiä ollaan. Ei varmaan koskaan olisi tullut hirveän hyvä pelaaja, vaikka olisin jatkanutkin sit pidemmälle. Puolustajana pelasin ja varmaan nyt näin niin kuin jälkikäteen mietittynä, niin pelipää ehkä olisi saattanut riittääkin, mutta luonne ei välttämättä olisi riittänyt ihan huipulle saakka. No rupesit nuorena valmentamaan jo ja Rokista lähti valmennusura liikkeelle, niin miksi valmentaminen kiinnosti? No sekin on tosi hyvä kysymys. Mä en tiedä, koska jotenkin se vaan tuli. Se oli mulle niin kuin itsestään selvää, että mä haluan alkaa valmentaa ja jo silloin niin kuin peliuran viimeisenä vuosina valmensin samaan aikaan. Ja se tuntui mukavalta ja se tuntui jotenkin niin kuin mun jutulta. Ja se oli, silloinhan se oli harrastus, ihan niin kuin moni muukin asia, että se oli kivaa. Ja sitten jotenkin siihen jäi koukkuun ja siitä on tullut sitten työ. Tosi usein pelaajat, jotka siirtyy myöhemmin sitten, jotka pelaa esimerkiksi pidemmän uran ja siirtyy sitten valmentamaan, niin sanoo, että ei siitä saa samanlaista tunnetta kuin pelaajana. Niin oliko sulla sitten vähän niin kuin toisinpäin, että sä tykkäsit siitä valmentamisesta ja innostuit siitä, että se oli niin kuin se sun juttu sitten lopulta? No. Hyvin ajateltu. Voi olla ihan hyvin näin. En ole koskaan tuolla tavalla miettinyt, mutta varmaan joo. No jos mietit omaa valmentajaa taivalta, siellä on Kärppiä naisissa, mitä olet valmentanut ja sitten olet ollut Jypissä ja muitakin joukkueita, niin miten sä näet, että miten se kehityskaari on mennyt aina sinne sitten U18 päävalmentajaksi, nyt Ilveksen apuvalmentajaksi saakka? No niin kuin äsken sanoin, niin aluksi oli kivaa ja harrastus ja ja sitten ehkä se, niin kuin se, mikä siihen sitten koukutti, oli se, kun koko ajan voi oppia uutta. Ja ihan samalla tavalla nytkin niin kuin joka vuosi miettii, että tässä asiassa on parempi kuin vuosi sitten ja tätä asiaa mun pitää vielä parantaa. Et kyllähän se varmaan se isoin kehitys on tullut siinä, että alkaa hahmottaa paremmin kokonaisuuksia ja alkaa löytää niitä oleellisia asioita. Ja totta kai sitten varmaan yksi semmoinen merkittävä asia, missä pitää kehittyä, on se, että miten ihmisten kanssa toimii, miten tulkitsee muita ihmisiä ja aistii niitä ja miten heidän kanssa kommunikoi.
Niin, näetkö, että tässä on tapahtunut muutos? Mietitään aikaa taaksepäin, että millä tavalla kommunikoidaan esimerkiksi pelaajien ja valmennuksen välillä? No on varmasti tapahtunut muutos ja ainakin itse huomaan tässä nyt, no varmaan ne Jypistä tulleet potkut on ollut semmoinen iso juttu, milloin on sitten niinku ollut sauma kehittyä ja sit siihen sattui myös hyvin, kun alkoi se maajoukkueprojekti sen jälkeen ja se ei ole niin hektistä ja siinä on aikaa ajatella ja miettiä, että varmaan niinku semmoinen isoin kehityskohta on se, että on oppinut löytää, että mikä on olennaista just nyt, että mihin mun kannattaa nyt kiinnittää huomiota ja mä oon luonteeltani aika rauhallinen ja analyyttinen, että se myös toisi tavallaan tiettyä suoraviivaisuutta niihin asioihin, mihin mä itse uskon. No jos mennään takaisin tämän päivän Ilvekseen ja tuohon teidän valmennustiimiin, se on aika laaja nyt se valmennustiimi. Minkälaisena sä näet tämän teidän yhteisen synergian? No kyllä se on siis hyvä ja se on hieno juttu, että seura on panostanut ja meitä on siinä nyt ehkä normaalista niin yksi enemmän. Ja sehän mahdollistaa sen, että me pystytään paremmin olemaan yksittäisten pelaajien kanssa tekemisissä. Meillä on enemmän aikaa siihen. Ja totta kai sitten se, kun ihmisiä on, niin näkökulmiakin on. Ja niitä kaivataan. Ja Pendosta pitää sanoa sen verran, että on hienoa, että hän kuuntelee meitä. Ja niin kuin me saadaan kertoa omat mielipiteemme ja hän ottaa niistä ne, mitä itse kokee parhaimmaksi. Ja hyvin on toiminut tähän mennessä. Millä tavalla teidän vastuualueet toimii tässä? Että jos mietitään, niin Näppilä Jarkolla nyt on aika selkeä fysiikkapuoli ja Karhu hoitaa maalivahti. Ainakin Pate on aikaisemmilla kausilla vastannut puolustuksesta pitkälti. Niin miten teidän vastuualueet menee? No joo, Näpyllä edelleen fysiikka ja Patella hyvin pitkälti sama ilmeisesti mitä aikaisemminkin, eli puolustajat. No sitten on vähän eri tavalla mietitty tämä johtoryhmä, että ei ole niin selkeitä vastuualueita, että sinun tehtävä on tehdä aina tämä ja sinä teet aina tämän, vaan että me paljon niitä yhdessä mietitään ja puhutaan ja pyöritellään. Ja sitten aina joku ne sitten pelaajille kertoo tai pelaajille pitää sen palaverin tai muuta, mutta Jode hoitelee enemmän alivoimaa ja minä ja Pendo hoidellaan enemmän sitten ylivoimaa. Niin kuin sanottu, niin paljon me sitä yhdessä tehdään. Ja sitten mun ja Joden ja Paten tehtävän on sitten paljon, että me puhutaan yksittäisille pelaajille ja koitetaan niitä auttaa. Ja sitten tutkitaan vastustajia ja myös sitten omaa pelaamista, että mitä siellä on semmoista, mihin meidän pitää kiinnittää huomiota. No kiinnitin tuossa CHL-matsissa huomiota siihen, että Tanska on siellä ylhäällä ja hänellä on nappikorvassa ja sä oot alhaalla ja sulla on nappikorvassa. Joo. Eli teillä on myöskin sitten pelin aikana kommunikaatioyhteys. Joo, kyllä. Jode katsoo ylhäältä peliä ja kommentoi siellä meidän pelaamiseen ja vastustajiin liittyviä asioita. Ja mä taas sitten penkiltä kommentoin, jos tulee jotain semmoista, mitä pitää ehkä videolta katsoa uudestaan. Eli sieltä lintuperspektiivistä näkee tietysti vähän laajemmin ja se antaa myöskin sitten lisää jälle apukäsiä. No joo, kyllä. Sieltä näkee vähän eri tavalla sen pelin ja totta kai siellä on sitten videot myös käytössä, että pystyy katsoa uudestaan. No jos mennään tämän kauden joukkueeseen. Sä oot monen joukkueen kanssa toiminut. Miltä tämä Ilveksen tämän kauden joukkue yleisilmeltään tuntuu ja vaikuttaa ja näyttää? No kyllä semmoinen ensimmäinen juttu, kun tänne tuli, mikä pisti silmään, niin hirveä voiton nälkä on. Että huomaa, että on kyllä viime vuosista jäänyt hampaankoloon varmasti paljonkin ja se on semmoinen silmiinpistävä juttu. Ja kyllähän sitten niinku taitoa, nopeutta, hyökkäyspeli, vaarallisuutta on todella paljon. Ja vielä sitten niinku aikaisempiin, niin vähän sitä kiekonhallinnasta, kun saataisiin myös tehokkuuteen lisää. Ja sitten varmasti puolustaminen on se, mitä pitää taas ottaa askel eteenpäin, jos mestaruudesta haluaa pelata. Joukkueessa on myös paljon nuoria pelaajia ja toki niin sinua kuin Pendoakin yhdistää se, että olet ollut nuorten maajoukkueessa mukana. Miten sä koet, että onko teillä nimenomaan hyvää tietoa niiden kautta myös siitä, että miten nuoria pelaajia kehitetään eteenpäin, ottaa se seuraava steppi? No varmaan joo, että kyllähän tuo maajoukkue avaa tiettyä näkökulmaa siihen, missä ihan kansainvälinen huippu nuorisokiekko menee, minkälaisia pelaajia on. Ja totta kai sitten nykynuoret on vähän erilaisia, mitä ehkä 20 vuotta sitten on ollut, ja asioita pitää pystyä perustelemaan, ja pelaajia pitää pystyä osallistamaan, niin on se varmasti siihen auttanut. Mikä on sun sellainen pointti tähän loppuun? Mitä meidän kannattaa seurata Ilveksen pelistä
tällä kaudella? Joku semmoinen asia, mikä on ehkä semmoinen niin kuin Lauri Merikivelle erityisen kiva seurattava asia? No en mä tiedä, onko se mulle erityisen kiva seurattava asia, mutta mä toivon, että molempien maalien edessä ollaan tehokkaampia kuin aikaisemmin Ilves on ollut. Hyvä. Kiitos, Late. Kiitos.